Hyvää iltaa. Ja ennen kuin kukaan sanoo, joo, kyllä tulee lentosimulaattoreita, tulee lentosimulaattorimateriaalia ihan jo tässä videossakin. Älkää huoliko. Mutta jos olette lukeneet videon otsikon, niin kuin ihmiset yleensä lukee, niin syy, minkä takia tehdään tällaista vähän erilaista videota ja minkä takia se vähän heiluukin, on se, että minulla on käytössä tällainen härmäke. Se voisi olla Track IR, mutta tässä tapauksessa se onkin jotain niinkin hienoa kuin HTC Vive. Eli tollainen virtuaalitodellisuuskypärä. Ja aionko minä käyttää sitä, lentosimulaattoreissa? No tottahan, toki minä aion kokeilla käyttää sitä lentosimulaattoreissa. Kenties jo tämän videon aikana, mutta jaha, minä olen sanonut. Mutta tätä on helppo. Tätä peliä on helpompi demota, koska se lentosimulaattorien VR-tuki on vielä vähän mitä on. Niin aloitetaan tällä. Ja tosiaan tämä on HTC Vive, eli se, joka ei ole Oculus Rift, jolla voi tehdä enemmän tämän tyyppisiä asioita. Ja nyt jos jollain lentää laatta, niin pahoittelen, katsokaa vähän sivuun. Mulla ei lennä laatta, koska minä olen se, joka noita liikkeitä tekee. Siinä on minun tissit. Okei, tämä ei ollut sellainen video. Jatketaan äkkiä. Ja mä oon itse asiassa aloittanut tämän uudestaan, koska mä hommasin tähän laajennuksen, mutta kertoo siitä, kuinka paljon enemmän mä nykyiseltään tiedän tai ymmärrän, mitä tällä kannattaa tehdä tässä pelissä, että mulla kesti noin 3 tuntia, jos sitäkään, päästä samaan tilanteeseen, kun mä aikaisemmin olin tahkonnut sitä 12 tuntia. Meillä on, voinkin näyttää täältä. Meillä on Cobra MK3, minkä mä edellisen videon lopussa ostin, joskin nyt mä oon aloittanut tosiaan ihan alusta. Ja tällä hetkellä mulla on 40 pojua kargoa, mutta tarkoituksena on, koska minä ja lentosimulaattorit, niin tarkoituksena on tehdä matkustajaliikennettä galaksissa. Kuinka siistiä se voikaan olla? Se voi olla aika siistiä. Mutta ikävä kyllä, mä olen yrittänyt jo aloittaa mun hienon lentoyhtiön galaksissa, mutta mulla on semmoinen ongelma, että aina kun mä oon mennyt tämmöiseen paikkaan, missä myydään aluksen osia, niin siellä ei ole koskaan myyty. Mulla on nyt tosiaan kargoräkkiä. Mutta siellä ei ole koskaan myyty matkustaja-osia vielä. Joten mä kerään rahoitusta, että saan vieläkin hienomman matkustaja-aluksen sitten lähtee. Ja tosiaan, mä pelaan tätä nyt jonkun aikaa, ja lentosimulaattoreita tosiaan on tulossa. Mä oon itse asiassa täällä mun vanhoilla kämpillä, eli nykyisellä työhuoneellani. Mä olen täällä, on itse asiassa kuulunut tulla tänne, josta mä pystyn koska tahansa striimaamaan lentosimulaattoria, mutta mulla on yksi sarjakuvan piirtoprojekti, jonka takia mä en oo ehtinyt. Joten tämmönen video on paljon nopeampi tehdä, niin siksi demoan tätä nyt tällä ja muutenkin. Mä voin antaa teaserinä tämän videon lopussa. Oho, whoops. Tää vähän heilahti, kun joskus tää menettää synkan. Se on aika inhottavaa tuntusta päässä. Tämän videon lopussa on myös lentosimulaattorimateriaaliakin virtuaalitodellisuudessa. Kuinka hienoa on sen, näette sitten. No, stand by. I am standing by. Kuinka tässä nyt kestää näin kauan? Hei, come on. Pyyntöni ei ollut ihmeellinen. Onko tää kaatunut? Noni,
Mission retrieval incomplete. From the server displayed is a partial list of available missions. Okei, okay, jotain nettiongelma. No, sain onneksi jotain. Katsotaas. Mä oon tosiaan, mulla on nyt basic medicines maksaa tosi vähän, joskin on muuten tosi lähellä. Nolla light yearia. Ihan oikeesti. Volterra läpi, ollaanko me Lakotassa? Navigation, ollaan. Se on niin lähellä, että hei, toihan mun kannattaa tehdä. Tuossa myöskin nähdään, että tässä laajennuksessa on myöskin tullut nämä planeetoille laskeutumiset mukaan, joten päästään demoamaan sitäkin. Joten joo, viedään, maksaa tosi huonosti, mutta itse asiassa en tarvitse tulla. Mutta tosiaan on tällainen galaktinen kartta, sekin on in 3D minulle. Te tietysti nyt näette tästä vaan kaksulotteisen paskaresoluutioisen representaation. Basic medicines accept. Katsotaas. Sinne ei varmaan ole menossa mitään muuta. Lakota. Mutta mä tiedän, että ne haluu basic medicines, niin mä voin hyvinkin voin sitten täyttää ton. Hei, täällä on toinenkin. Samanlainen. Jee. Ja kun tää on Vela Gateway, tää on eri paikkaa, kun me oltiin menossa Volterra Labiin, joten ei otetakaan En halua tälle reissulle sen kummempaa reissailua, että vaan siirryn paikasta A paikkaan B. Reactive armor. Tossa ei oo mitään. Okei. Sitten mä väärä paikka. Nyt mä tutuin taas tähän standbyhin. Standby me. Eikö se oli, toi oli eri. Semmonen biisi on kuin Standby me, mut miten se meni? En mä muista, kun mulla tulee take on me. Okei, no nyt se sai. Kaikki noin jutut, mutta otetaan commodities, market ja basic medicine oli se. Jos täältä sitä vaan saa lisää, niin täytetään koko hoito sillä. Basic medicines tossa, joo. Koska mä tiedän, että mä saan niistä voittoa siellä. Tosi vähän voittoa, mutta kuitenkin. Ja sitten kun päästään liikkeelle, niin mä kerron vähän VR:stä yleisemmin. Submit. Joo, vielä yksi. Cargo hold at maximum capacity. Mä en ole todellakaan ostanut tätä. Mä en ole rikas. Vaikka mulla nyt onkin uudet työt alkanut, mutta ne ei maksa niin kauhean hyvin. Mä sain tämän käyttöön lainaan joksikin aikaa ja se oli hyvin ystävällistä kyseiseltä henkilöltä, joka ei käytä tätä pahemmin, koska kokee tämän olevan lähinnä ylikallis lelu, jolla ei ole vielä tässä vaiheessa kauheasti käytännön applikaatioita. Ja täytyy sanoa, että pääasiassa mä olen siinä hyvinkin samaa mieltä. Te ette nyt tietysti näe sitä. Wow. Hetkinen. Rauha. Te ette nyt näe, että mulle tää kaikki ympäristö on kolmiulotteista. Ja tää ei oo mitään feikki kolmiulotteista, niin kuin esimerkiksi kolmiulotteinen leffat olis, vaan tää on ihan oikeesti semmoista syvyysnäköä syvyysnäköä ja niin mä unohdin ottaa meille Lock and Super Cruise. Semmoista syvyysnäköä, mitä ei semmosissa touhuissa todellakaan näe.
mitä mä myöskin näen, on jokaisen pikselin. Varsinkin kun mä katson läheltä, niin mä näen jokaisen pikselin erikseen. Resoluutio tässä on tosi huono. Mä luulen, että tää on varmaan, mitäköhän tää olisi yhteensä, ehkä 10-80 yhteensä. Sen kun tuo tohon ihan niin kuin silmälasietäisyydelle lähestulkoon kasvoista, niin what? Frameshift inhibited by factor of 8 disruptive mass. Aha, no niin, se meni siitä sitten. No niin. Resoluutio on tosi huono, kun sitä katsoo tältä etäisyydeltä. Se on sama kuin katsois HD-telkkaria, niin kuin laittaa nenän kiinni siihen. Ja se on tän yksi isoimpia huonoja puolia ehdottomasti ja ylivoimaisesti. Tän huonoja puolia myöskin on tietysti hinta, joka on niinku silleen, että mä oon miettinyt sitä, kuinka paljon mä olisin itse valmis maksamaan siitä, että tää olisi mun ja tää olisi koko ajan täällä. Tähän liittyy senkin lisäksi, että on vaan tää varsinainen kypärä päässä, niin täällä on myöskin kaksi sensoria. Ja silloin varsinkin, kun tekee roomscale-juttuja, ja mä demoon roomscale-juttuja seuraavaksi, jos mun koneessa vaan riittää nakit tallentaa ja pyörittää niitä samaan aikaan, niin silloin pitää olla kaksi tuollaista tukiasemaa käytössä, että se tietää, missä tämän kypärän lokaatio on. Se on selkeästi se etu verrattuna Oculus Riftiin. Toinen tosi iso etu verrattuna Oculus Riftiin tässä on se, että mulle ei tule tästä välittömästi pääkipeäksi. Toinen tosi näppärä juttu on se, että mä voin katseella seurata tällä tavalla, että mihin mä oon menossa. Ja sillä tavalla mä saan optimoitua tämän mun lähestymisen tänne Volterra Labiin. Kohta tiputaan pois frameshift driveista. Mutta mä haluan tulla mahdollisimman vertikaalisesti lähestyä sitä, koska sitä nopeammin mä sinne pääsen, mitä lähempänä mä tipun pois frameshiftistä. Eli nyt menee joku reilu minuutti, kun päästään sinne. Se mikä on jännä, niin mä oon sijoittanut mun joystickin ja kaasukahvan suunnilleen niille sijainnille, kun missä ne näkyy mulla tässä. Ne ei ole ihan, ne on nyt vähän alapuolella siinä, kun missä ne oikeasti on. Eikö siis yläpuolella on nämä kuvat siitä, missä ne oikeasti on. Eilen mulla oli sellainen tämä setup, että kun tämä kalibroi tätä korkeutta ja muuta joka kerta vähän eri tavalla, mutta suunnilleen samalla kohdalla, että aina mä oon täällä ohjaamossa tietysti, niin ne oli ihan täsmälleen oikealla kohdalla. Ja silloin oli tosi jännä katsoa tuota kättä, kun se tekee noin. Ja mä tunnen, että mun käsi on ihan just siinä kohdassa mun aivoille, ja mun aivoille, kun se meni ihan samassa kohdassa, niin toi oli mun käsi. Ja sit se liikkuu ilman, että mä liikutin sitä. Se oli varsin friikkiä. Nyt täytyy muuten jo pyytää. Request docking. Okay, which one is 04? Yleensä kun tulee lähemmäs, niin se sitten näyttiput. Kaikki muut paitsi. Tämä olisi muuten tosi vaikeaa näytellä, koska ei voi siirtää päätä ja katsoa. Huimausefekti helposti käy, varsinkin jos pyörittää tälleen. Silloin pitää selkeästi katse tiukasti jossain. Hetkinen, missä se olisi? Missä ihmeessä on 0-4? Olisiko toi 0-4? Se vähän näyttää siltä, että se saattaisi olla 0-4. Joo, toi on 0-4. Ok. Synny mennään. Tää on muuten aika makea mesta. Mä en ole aikaisemmin nähnyt tällaista. Mä olin yllättynyt, että mun koneessa riittää vääntö, koska periaatteessa tämän
kypärän järjestelmävaatimuksissa oli tehokkaampi prosessori kuin mitä mulla on. Mutta sitten onneksi, oho, me ollaan tullut just väärästä suunnasta. Pörrähmä. Sitten ei auta muuta kuin tulla hollille ja kääntyy ympäri. Samalla voidaan ihailla ympäristöä ja taivasta ja kattoa. Eli siis... Mitä mä olin sanomassa? Mistäköhän mä olin puhumassa liittyen? Niin tosiaan, joo, se prosessoriteho. Niin mä aluksi ajattelin ja luulin, että mulla... Tai se ei saa välttämättä riitä, mutta sit mulla on sen verran tehokas näytönohjaaja, kun mulla on 10-60-6-giganen, niin tota noin, sitten se riittikin. Se... Tämä on pyörinyt häkellyttävän hyvin huomattavasti yli odotusten. Tämä on myöskin aika fiksu siinä, että se ei tarvii noita grafiikka-asetuksia itse pahemmin säätää, vaan tämä osaa itse säätää ne sen mukaan, että mitä sun kone ja kypärä yhteensä jaksaa pyörittää. Mutta tietysti tämä tiputtaa resoluution, koska molemmille silmille tulee vain puoli resoluutiota. Enter Hangar Starboard Services. Ja löytyisikö täältä nyt toi... Outfittingistä. Mä tarkistan sen jopa ennen, kun mä toimitan mun tehtävän jutut, koska mä haluun matkustamon. Mä haluun optional, internal, browse shop, cargo rack, fuel cook, passenger's cabins! Yeah! First class passenger cabin, en kannuakaan, mutta itse asiassa se on aika jees. Nyt mä voin sitten tehdä niin, että mä suoritan tämän tehtävän loppuun. Mä voin ensin myydä noin, mitä mulla on täällä. Noin NS-ylimääräiset. Basic medicineit. Loss! Oh well. Menee kuitenkin reissu plussan puolelle, niin olkoon. Menkö sitten? Mission board, ja... Standing by. Stand... Nyt mä menisin taas ruveta. Ollaan stand by me. Stand by me, stand by me. Okei, joo, mä en laula enää. Huonoja puolia. Joo. Jostain syystä serverit nyt on mitä on. Joo, hienoa. Back. Noni. Exit. Ei. Starport services, outfitting. Mä pääsen leikkiin avaruuslentoyhtiötä, kun mä vaihdan cargoragit. Browse shop, passenger cabins ja first class. Ja exchange. Ja sama tohon, passenger cabins, first class. Exchange. Mä en tässä vaiheessa peliä vielä mitenkään. Mä en tässä vaiheessa vielä tässä vaiheessa elämää vielä mitenkään erityisemmin säästä moduuleita. No niin, nyt tehdään vielä yksi ensimmäinen minun avaruuslentoyhtiöni P-Air, paitsi että ei P-Air, koska emme lennä ilmassa, P-Space ottaa ensimmäiset matkustajansa, jolla ei serveri ole niin maassa, että me ei voida. Sitten mä voin kertoa huonoja puolia tästä kypärästä ja minkä takia loppujen lopuksi. Tosiaan mä mietin, että jos
että jos mä haluaisin ostaa tämän itselleni tai tämmöisen itselleni, niin mikä on semmoinen raha, mitä mä olisin tällä hetkellä tästä valmis maksamaan? Mä ajattelin, että 300. Rossiin menossa noin. Jyrppäsin vähän juotavaa. No. Yksi niistä oli se, että tätä löytyy tätä tämän... Not met, transport. Wow! 421 000! Wow! Unfazed by danger time, sensitive high value target, law abiding, secretive. Being scanned will greatly reduce passenger satisfaction. Se on ärsyttävää. Mutta joo, sä pääset kyllä Sigma Bootisiin. Open Galaxy Map. Monta syppää sinne on. Sinne on 2 syppää. Se ei oo paha. Joo. Ihan tottako se? 400! Wow. Kannatti ostaa ensimmäisen luokan ensimmäisen luokan gabiini. Mihin sitä oli mennyt? Ross 130. No sä et oo sit tulossa samalla kyytiin. Pick cabin. Accept contract. No niin, eipä sitten muuta kuin jumaliste, 500 000 krediittiä heti. Wow. Mä kyllä itse asiassa varmaan sitten vaihdan toisen ensimmäisen luokan kabineista tohon pienemmän luokan, että saa enemmän jengiä. Niin sitten kun saa yhdistettyä, jos on vaikka samaan paikkaan menossa iso määrä pienemmän luksusluokan matkustajia, niin se on yhteensä aika hyvin. Okei, katsotaan, onko niillä mitään erityistoiveita, ei näyttäisi olevan. Joten nyt meidän ei tarvitse muuta tehdä kuin mennä LHS. Mutta ensin, tämä on oppinut, että jos haluaa pois planeetalta, niin täytyy ensin ottaa tämä navbeacon. Log destination, koska se ohjaa meidät pois ilmakehästä. Lounas! Ja mä lähden tälleen aikaista tylysti vaan. Oh, frameshift cancel, mä slot liikkeelle, koska... kato, ei kun tuolla näkyy vähän planeetan pintaa. Huonoja puolia. Farewell. Nää hyppyefektit on kans kolmiulotteisena aika hienoja. No niin, nyt meillä on toi, niin me voidaan ottaa LHS Lock and Engage Hyperdrive. Se on tuolla, yes. Mass locked with what? Mut mä oon jo... ehkä mä oon vähän liian lähellä planeettaa. Mut joo, tämmöset maisemat on aika siistejä. Okei, teille tää näkyy varmaan huonolla... Vähän niinku huonona tona... grafiikkana vaan, mut kun tää on kolmiulotteisena ja niin... Grafiikat on tosiaan tässäkin vähän huonoja, mutta... Mutta kyllä se kokemus on ihan mainio, kun sen näkee, näyttää oikeasti siltä, että se olisi tossa. Se on kolmiulotteinen ja kaikkea, vaikka nyt onkin selkeästi tietokone generoitu.
ympäristö ja muuta. Mutta se on jännä huomata, kuinka vähän aivot loppujen lopuksi välittää siitä, että onko siinä kuinka paljon resoluutiota ja ihmeellistä. Esimerkiksi toikin joystick tuossa, ei se nyt ole häppöisesti renderoitu, mutta kun se on tuossa, se on kolmiulotteinen, niin aivot hyväksyy häkellyttävän helposti tämmöiset asiat. Missäs päin on Sigma Bootis? Jossain tuolla. Yl. And we go. Ja se aiheuttaa joskus aika siistejä hetkiä, joista puhun vähän myöhemmin lisää. Mutta joo, huonoja puolia on tosiaan huonot grafiikat. Sitten loppupeleissä kuitenkin erittäin huono resoluutio. Se, että tää on aika... No, tää on ihan järjettömän kallis. Tää on aika työlä setata. Ensimmäistä kertaa tässä on tolkuttomasti kaapeleita. Mä tosiaan sain tän setin lainaan Turusta ja kuskasin sen tänne ja se vei niinku kaksi kassillista kamaa. Noi on ilmeisesti vähän herkkiä tota... Shondaru City on tuolla päin. Nää on vähän herkkiä ilmeisesti rikkoontumaan nää noi tukiasemat. Ja kaiken kaikkiaan tota... jotenkin... Tässä on semmonen, että tää ei ole valmista teknologiaa. Semmonen on päällimmäinen fiilis. Että tää on tosi siisti konsepti, ja tää on tässäkin vaiheessa ihan hieno lelu, mutta tää ei ole valmis systeemi. Ehdottomasti lisää resoluutiota tarvitaan ihan ensisijaisesti, ja sit että tää olisi vähän selkeämpi, yksinkertaisempi ja halvempi. Myöskin tää on edelleen siinä mielessä selkeästi uutta ja vähän epäluotettavaa teknologiaa, että tässä välillä tippuu tää synkka tän positiodatan kanssa. Ja silloin tulee todella helposti todella huimaavia oloja päähän. Ja se ei ole kauhean mukavaa, kun maailma rupeaa pyörimään ympärillä ja itse ei. Mä en tämän kanssa näitä pelejä pelaillessa ole saanut matkapahoinvointia tai muutakaan pahoinvointia. Mutta tässä Horizons-laajennuksessa tätä eliteä voi myös ajaa planeetan pinnalla semmoisella roverilla. Ja mä kokeilin sitä tehdä ja mulla meinasi laatta lentää saman tien, joten saa nähdä miten kun Eurotruck Simulator virtuaalitodellisuudessa kieltämättä on yksi asioita, joista olen kovasti kiinnostunut ja innostunut päästä kokeilemaan, niin mä en sitten tiedä tuleeko se toimimaan. Tuleeko se liian paljon disconnectia sisäkorvan ja silmien välillä, ja sehän on se mikä aiheuttaa matkapahoinvointia kirjaimellisesti. Se on se mikä sen tekee. Kiitettävän luotettavasti tämä on toiminut, mutta aina välillä on tullut semmoisia hetkiä itsellekin. Miltä tämä näyttää teille? Mä en edes itse asiassa tiedä, koska mulla on tämä kypärä päässä. Mulla tämä näyttää makealta ihan sen takia, koska tämä on kolmiulotteista. Luultavasti, jos mennään eteenpäin 5-10 vuotta ja miettii, että vau, että olihan tämä aika makea tämä efekti, se on varmaan sama kuin jos katsoo 10 vuotta sitten julkaistua peliäkin, että silloin saattoi tuntua, että voiko grafiikat enää tulla tämän paremmiksi. Joka muistaakseni Jani sanoi ihan rehellisesti, ja tämä ei ole dissaus. Itsekin pidin sitä, Doom 3:n grafiikat aikoinaan oli sellainen, että voiko pelien grafiikat enää mennä tätä paremmaksi. Spoiler warning, joo, ne parantui aika lailla, mutta se oli silloin semmoinen kokemus. Ja nyt tässä on tämä, että on niin uusi kokemus, niin uusi tila, niin uusi konsepti itselleen. Tuntuu, että vau, että tämä on aika makea, mutta voisin sanoa, että ei kannata hommata tätä vielä. Musta on tosi kiva, että on lainassa ja mä oon voinut tehdä tällä niin kuin
kunnollisia kokeiluja, mutta tämä ei ole valmis paketti selkeästikään, ja mä en tosiaan maksaisi. Tämä myöskin rupeaa painaa silmillä yllättävän nopeasti. Mulla oli eilen, mä tein erilaisia kokeiluja, niin yhteensä mulla oli tää päässä ehkä 2 tuntia siinä, ja ei yhteen putkeen, vaan itse asiassa siinä oli välillä jopa 6 tunnin työpäivä. Oho. Piti hidastaa, mä vetäisin ylöspäin vanhasta tottumuksesta. Tämä ei ole lentosimulaattori, vaikka tässä lennetäänkin avaruudessa. Mitä sun piti sanomani vielä tematiikkaan liittyen? Meni ajatus sekaisin, kun mä tein tämän nolostuttavan tää ei ole planeetan pinnalla, se on hyvä, koska planeetoille lähestymiset on toisaalta makeita, mutta ne on toisaalta tylsiä. Mutta tosiaan, siinä oli välissä pitkä aikakin, mutta tää paino rupesi painaa tuohon kallonluihin aika lailla, koska tämä ei ole suorastaan kevyt. Nytkin mä aina välillä siirrän tämän asentoa, kun se rupeaa painaa johonkin tiettyyn kohtaan. Tämä ei ole kauhean mukava. Tämä hiostaa nimmaan perkeleellisesti, suoraan sanoen. Varsinkin sitten, kun tekee niitä roomscale-juttuja, mitä tehdään tosiaan seuraavaksi. Ehkä, jos... No kyllä jotenkin ainakin tehdään. Joo. Mä en loppujen lopuksi ole käyttänyt tätä niinkään paljon, kun mä ajattelin just sen takia, että tää on sitten toisaalta helposti aika fyysisesti ikävämpi kokemus, mutta enpä sanokaan fyysisestä koettelevuudesta ennen kuin mennään siihen roomscale-osuuteen. Lähestytään. Ja save disengage ready. Noni. Aha, mitäs sillä on asiaa? Time bonus. Mulla on 10 minuuttia aikaa laskeutua, mut hei. Sehän vaan onnistuu. Request docking. Paljon mä saan lisää siitä hyvästä? 10 000 lisää. Oo. Joo. 28. Tekstejä on joskus vähän vaikea lukea, koska se resoluutio on niin huono. Jos tässä on vähänkään pienempää tekstiä, niin sit on vähän silleen, että mitä? Mitä siinä tulee? Lasit ei mahdu tänne alle. Mäkin periaatteessa mun täytyisi käyttää laseja, mutta enpä käytä. Silloin monet teistä on katsonut mun striimejä, te olette nähnyt, että en mä käytä laseja kauhean uskollisesti muutenkaan. Pitäisi käyttää tämmönen, muuten tän sisällä, kun tekee tollasia pyöriviä liikkeitä, niin silloin huippaa. Ei tuu huono olo, mutta huippaa, ja pidemmän päälle tietysti huippaamisestakin tulee sitten huono olo, ja ei se aina niin miellyttävää on näinkään. Noin. Enter hangar. Wow, nyt tuli taas synkka feili. Mä käänsin päätä ja kuva ei kääntynytkään, niin sitten tuli hetken aikaa sellainen refuel all ja passenger lounge ja äärimmäisen tyytyväinen matkustaja, koska saatiin pikapikaa hänet. Olethan äärimmäisen tyytyväinen lataa, niin mikäköhän nyt netissä on? Netti on tökkinyt tänään vähän muutenkin. Se on varmaan, kun on ensi lumi maassa, niin nettikin sitten prakaa. Jos mä olisin viitseliämpi, niin mä varmaan leikkaisin tätä pois. Claim reward! So much monies!
wasn't it? Very much money's rewards. 431, melkein 432 000 krediittiä. Tämä on suurin summa, mitä mä oon ikinä kerralla ansainnut. Katsotaas. Tässä on muuten mun alus. Aika on hieno. Niin, joo, te ette näe tätä kolmiulotteisena, niin mitä mä nyt... core internal, optional internal, niin optional internal. Katsotaas, onko täällä muita passenger cabin C, jos mä vaihtaisin ton yhden. No ei oo, ei se mitään. Mun piti katsoa, että saisinkohan mä cargo rackin tilalle fuel scoopin. Fuel scoops. Ai, fuel scoop vie vaan yhden. Ei, mä haluun sit kunnollisen fuel scoopin, jos mä otan fuel scoopin. Okei, no niin. Tämä elitestä ja millaista grafiikkaa on ja millaista tämä on. No nyt sitten. Kannattiko odottaa? Ehkä ei. Sillä. Miltäpä se näyttää? No sehän näyttää Airbusilta. Hei, tuolla on joku tommonen. Mä en tiedä mikä se on ja se luultavasti ei tee mitään. Mutta joo. Siellä on Helsinki-Vantaa. Jostain syystä täällä ei muuten yhtään keinoliikennettä. Mä en muista millä konfeilla tää nyt on, kun mä oon kaikenlaista. Ja lentokenttätekstuurit ei toimi. Oho. Nyt näköjään simulaattori tipahti. Mä en tiedä miten se näkyy. Näkyy teillä. Waiting for simulator näkyy minulla. Aha. Okei. Fly inside fatal error occurred. Aha, okei.